Äsken nähty tunnus, mikä pyöri nyt ensimmäistä kertaa kuvaruuduissanne, tulee tästä lähtien pyörimään ainakin toistaiseksi säännöllisesti sunnuntaisin. Hyvää iltaa ja tervetuloa taas hetkeksi urheiluutisten pariin. Täältä lähestyy Seppo Räty. Hymyn Kari on kuitenkin, tulepas Seppo tänne näin. Seppo, tule. Whitbread purjehtija Markus Mustelin kertoo kokemuksistaan kilpailun päätyttyä. Nopeasti. 2. No niin, siellähän te olette. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa myös täältä urheilutoimituksesta. Hyvää iltaa urheiluruudusta ja kuten näette, tämä ei aina ole aivan niin yksinkertaista kuin voisi uskoa. Värssyn voitin kuitenkin, sanoi akka, kun urkujen kanssa kilpaa veisas. Seppo, onko sulla minuutti aikaa? Seppo, kerro mitä tapahtui karsinnassa. Ei vaan tapahtunut mitään, sillä ei voi mitään. Hyvää iltaa. Uusi vuosi tuo sitten uudet kujeet. Miltä nyt tuntuu? Hei, nyt tämmöisen pelin jälkeen on 3 maalia. Oliko säkämaaleja? Oli. Mitä? Karloksen auto syttyi palaamaan 0,5 kilometriä ennen maalia. Tervetuloa Urheiluruudun uuteen studioon. Teknisten ongelmien vuoksi joudumme valitettavasti jättämään tämän lähetyksen tähän.